Hamburgin kaupungista tuli lääkäri setä Hoffman. Mutta hänpä ei ollut pelkästään lääkäri, hän oli myöskin kirjaniekka. Hän kirjoitti lukuisia kirjoja niin lapsille kuin aikuisille, koko perheelle. Jörö Jukka on varmasti kaikkein kuuluisin hänen kirjoittamistaan lorukirjoista. Mutta se ei ole suinkaan ainoa. Viimeiseksi jäänyt kirja hänen tuotannossaan on nimeltänsä Prinsti Grünewald ja Helmikki ja rakas Aasi Lemmikki. Ja tämä Aasi Lemmikki on taika-aasi, ja siksi taika-aasi sopii päivän tunnelmaan paremmin kuin hyvin. Grünewald-kirjan suomensi joitakin vuosia sitten edesmennyt lorumestari Pihläämäen Veikko Setä Hervannasta Tampereelta. Ja tämä meidän työryhmämme on työstänyt sen musiikiksi, ja tästä kuulette näytteitä. Grünewaldin opetus on selkeä. Kuten Jörö Jukassa, käyttäydy hyvin. Ylimielisyys ja koppavuus rangaistaan rankimmalla tavalla. Kuningas ja kuningatar syöstään maahan, suorastaan nitistetään. Heidän poikansa, prinssi Grünewald, karkotetaan metsän synkeyksiin. Vaan heidän tyttärensä, prinsessa Helmikki. Hän on poikkeus. Hän rakastaa, hän välittää, hän huoltaa, hän on kiltti. Ja tätä esimerkkiä noudattaen taika-aasin kummallisilla keinoilla koko väki lopulta tekee parannuksen ja koko valtakunnassa vietetään lasten juhlaa. Mutta mennäänpä asiaan, eikä niin edelleen. Prinsessa Helmikki ja rakas Aasi Lemmikki, tervetuloa. Ihana. On kuninkaalliset näin näyttävät. He kultakruunujaan käyttävät. He istuvat kultatuolineen sen päiväisine huolineen. Ei leikin vuoksi huminkaan, noin seiso poika kuninkaan. On ylpeä, ylimielinen. Ja siitä kertoo kieli sen. Entä tytär Helmikki? Myös köyhienkin lemmikki. Hän antaa heille rahansa ja ruokaa mitä tahansa. Hän liiastonsa lohkaisee, myös sanoillaankin hän rohkaisee. Näin Aasin välissä jo on Nopea kosto todellakin kohtasi kuningasperheen. Kuten aiemmin mainittiin, kuningatar ja kuningas syöstiin nitistykseen maanrakoon. Ja poika, prinssi Grünewald, karkoitettiin metsään. Mutta koko satua me emme suinkaan tässä aio teille kertoa. Teidän tehtäväksenne jää ottaa lopusta selkoa. Me kerromme vain muutaman pienen vinkin. Metsään päätyivät prinssi ja prinsessa. He viettivät siellä kauan aikaa odottaen prinssin parannusta. Parannus oli tehtävä. Sen Aasi oli asettanut ehdoksi sille, että prinssi joskus voisi palata vanhaan tuttuun muotoonsa ja palata valtakuntaan. Ja onneton prinsessa Helmikki joutui tätä todistamaan ja maanittelemaan veljeensä muuttamaan tapojansa. Mutta siellä heidän ollessaan huomattiin ihmeitä. Näin prinsessa Helmikillä oli ainutlaatuinen kyky loihtia metsän eläimet laulamaan, soittamaan, tanssimaan ja käyttäytymään aivan niin kuin ihmislapset. Ja näin kerran eräänä pyhäpäivänä, sunnuntaina, he istahtivat puun juurelle keskellä metsää ja viettivät pyhäpäivää. Ja tältä kuulosti laulu, mitä eläimet ja Helmikki yhdessä lauluvat. Nyt metsän nuoruksi